Mitä sä oot mennyt tekemään? Ostanut kasaan paskaa. Maali. Siinä on. Siinä on pakosarja. Tää hukkaportin lähtö. Oh yeah, bitch. Tomi! Mä auttamaan! Tomi! Tomi! Tule tänne auttamaan! Se jälkeen. Oh yeah. Now we have a home. Oh yeah. Tää pitää nyt vähän niinku piipit. Lähtisikään tuosta. Voima! Ei vittu, mä oon kyllä hyvä tässä. Hyvä. Tuosta noin. Kato, aika hyvä. On. On se ihan oo. Se olisi Tomi tullut vähän hitsuuttelemaan. Joo, siihen se lähtee mallautumaan. Tähän portti. Aika lailla ja... Tuo ei nyt kyllä oikein istu. Haloo? Se kuukas kiinni jyrkisi pitäisi. Niin. Nyt pitäisi tällätä tuotosta kiinni. Hei haloo! Siinä se tuli. Tätä kuvassa. Tätä pitää kuvaa. Content. Tämä on content. Tämä on content.
Ehkä nyt palaa sormet. Siitä se lähti. Hahmottumaan. Tosiaan, niin tämän klipin jälkeen niin taisi olla viimeinen klippi, mitä minun uskollinen kameramies Henkka niin kuvasi. Ja sen jälkeen sillä hirtti ryyppy päälle ja se lähti kylille jonnekin naisiin Tomin kanssa. Ja mä jäin ite sitten tonne yksin väkertämään tosiaan tonne hallille. Sain tehtyä tuo portin lähö valmiiksi ja ihan ok, sitä tuli vähän kokeiltua tikillä hitsaamista ja oli se aluksi vähän takkuili, mutta kyllä nyt siitä vähän hoksis, että miten se homma toimi, niin saattiin kummin tehtyä se tosissaan, niin jospa se pitäisi, jos ei pidä, niin sitten korjailla vaan, ei ota ressaa. My name is Frank, and I'm sexy. Äijien kanssa vähän auringonlaskua ajellut. Oh, peli. Kannakella mitä noita tästä? Tutolo. My name is Frank.